Eli lähdetään työstämään lohta. Lohen työstämiseen, renssaamiseen tarvitaan totta kai ruotopihdit, ellei sitä ruudottomana saa, ja terävä fileointiveitsi. Toki, koska sitä kalaa ei tarvitse nyt sen kummemmin fileoida muuta kuin poistaa vähän rasvoja ja tommosia, ja tarvittaessa nahan itsehän poistan, niin ei sillä veitsillä niin väliä ole, että kävisi ihan mikä tahansa muukin, mutta tää on mulla terävä veitsi, mä tykkään tästä. Eli tää on niin sanottua B-leikkulla leikattu, tää lohefile tästä näin, lohefile. Joka tarkoittaa sitä, että siinä ei ole kylkiruotoja. Avauduhan nyt sieltä. Että siinä ei ole kylkiruotoja täällä näin. Ne on otettu poikkeen. Ne saa tosi helposti itekin, mutta niin. Tää on näitä tämmösiä yleensä myyvää. B-ruoto tai B-leikku taitaa olla suosituin. Mutta tässä kumminkin on nämä ruodot tässä näin. Ja ne pitää nyt ottaa poikkeen sitä. Niin. Ja helpoin tapa, millä ne saa pois, on ruotopihdit. Eli ruotopihdeillä lähdetään ottamaan täältä tuotosta alta poikkeen. Lähdetään sormella tunnustelemaan, missä ne menee. Ja kun on tämmönen file, niin ne yleensä on täällä vähän korkeammalla. Siitä ei tarvi mitään muuta kuin löytää se ruoto. Mennä pihdeillä niin sanotusti sisään ja vetää poikkeen. Ja siitä saatiin ensimmäinen. Tässä on syvällä joku astia, mihin ne laittaa. Ja ne löytyy tosi helposti siitä, kun vain sormella kottaa ja seuraa sitten pihdeillä mukana. Tänhän voi tehdä myös vihannesleikkurilla. Teillä on tämmönen näin. Teillä ei ruutopihtejä, mutta teillä on tämä näin. Se onnistuu myös näin, että tää itestäne nyt tässä vaiheessa kauimmaisen puolimmainen laitetaan tuohon sisään ja sit se pyöräytetään vaan tästä näin. Mutta eihän minä nyt sitä saa tietenkään jostain syystä. No niin, siitä lähti. Nyt se lensi vielä tonne jonnekin. En kauheammin tykkää tästä keinosta. Ne ruotopihdit on hyviä, ne on halpoja ja muutama euro maksaa. Jos pikkasenkin tekee kalaa, ne saa nopeasti hoidettua. No ei sitten, kun ei enää tunnu ruotoja olevan, niin se onpi sitten siinä. Yleensä näissä kulma on joku. Olisiko tuolla? No, jos niitä löytyy leikatessa lisää, niin sitten löytyy. Niissä ei kauhean monta niitä ole tosiaan hyvillä ruotopihdellä, saa helposti poikkeen. Sitten lähdetään leikkaamaan sitä annospalaa. Ravintola-annos on yleensä 130-150 rammanen. Yksi mitä mä en itse tykkää omassa lohessani on tämä rasvainen osa tässä. Japanilaiset tykkää sitä paljon, ne käyttää sitä sussissa ja muussa, mutta minä leikkaan sen pois. Se ei ole ihan mun palakakkoa, mutta muuten tämä näyttää aika puhtaalta. Kalassa näyttää olevan vielä suo, mutta onko tässä suo? Taitaa olla, mutta ei se haittaa mitään, koska tämä kumminkin tehdään nahkaa alaspäin paistetaan. Sitten tehdään tästä annospaloja. Eli tässä toisin kuin esimerkiksi lihassa ei tarvitse katsoa mitään säikeitä tai vastaavia. Et voi katsoa semmoisen palan kun haluaa. Mä otan tästä ensin vähän tämmöisen ylimääräisen palan pois, että mä saan lopuista paloista nättejä. Olisiko se tossa semmonen hyvän kokoinen annospala. Leikataan vielä loput samaa kokoisiksi. Ja toki, että mistä kohtaa se kala on paksuimmilla, jos haluaa, että ne on saman painoisia. Niin jos se on paksuja, niin sitten leikataan vähän ohuempia paloja. Ja jos se ei ole niin paksuja, niin sitten leikataan vähän paksumpia paloja tässä pituussuunnassa. Näin me saatiin semmonen 1, 2, 3, 4, 5, 6 hyvää annospala ja sitten muutama tämmönen vähän roskasempi annospala. Nää ei oo ihan 150 grammaa mitenkään, että oli 750 vähän reipas gramman lohi. Mutta
eipä se sen huonompi ole. Ja nyt meillä on roitoton lohi siinä, seuraavaksi me lähdetään paistamaan sitä pannulla. Yksi juttu, minkä on ohi äsken näyttää, että ennen kuin tää menee pannulle, tää mun file, niin me tehdään tähän pienet viillot tänne nahkapuolelle. Se aiheuttaa tai auttaa siihen, että se kala ei siellä uunissa lähde sitä kipristelemään. Koska tässä on nämä suomut, ne on ollut kiva ottaa pois kyllä, mutta enpä nyt tajunnut, mä luulen, että oli suomustettu. Tää on ehkä vähän hankalaa saada ensin tuo veitsi menemään tuohon nahkaan kiinni, mutta tai nahkasta lävite, mutta kylläkö tarpeeksi hinkkaa terävällä veitsellä, ne antaa se periksi. Eli tommoset muutamat viillot, ne ei oo kauhean syviä, ehkä joku sentti syviä. Sen tämän pystyy tässä vaiheessa jo maustamaan, mutta koska mulla vielä menee hetki, niin kun pääsen pannulle, niin en mausta näitä vielä. Mutta sitten kun maustan, niin näitä kuljetaan suolaa. Nyt hinkkaan vähän tästä niitä suomuja poikkeen, niin kunhan mä saan ton hellan täysin itselleni, niin päästään jatkamaan ruoanlaittoa. No niin, ollaan saatu tuo pannu itsellemme valmiiksi. Mä vähän huuhtasin tätä kalaa kraana alla, että saatiin nuo suomut poikkeen, niin ennen kuin se heitetään pannulle, totta kai pitää kuivata hyvin, ettei sitten ala rasva roiskumaan ja muuta. Ja kuten äsken sanoin, niin maustaan tätä nyt jo, eli suolaa laitetaan tämän kalan näihin leikkuu kohti, eli varovasti tästä lähdetään tiputtelemaan sinne väleihin. Ihan koko kalaan kautta. Siihen voi laittaa muutakin, jos olisi timjamia tai jotain muuta, joku persiliä ja tilliä. Ja henkilökohtaisesti en ole kauhea tillifani, plus tämän kalan lisukkeeksi mulle tulee tillikastike, että tilli tuo kermapiilikastike, missä on tilliä, niin laita erikseen tilliä. Elikkä nyt lähdetään viemään tää sit kuumalle pannulle. Ja pannuhan alkaa olla kuuma. Sen tietää siitä, että jos siihen vähän virskottaa vettä, niin se lähtee saman tien haehtumaan. Lisätään vähän öljyä. Koska nyt tässä muuta ei, kun tää yksi kala, niin sitten ehkä vähän lisukkeita, niin se ei tarvii hirveemmin. Sitten kala siihen ja nahka alaspäin. Ja kun sen laittaa testaan poispäin, niin se on hyvä siinä. Sitä voi pitää sormia vähän päällä, että se ei lähde kipristymään siinä. Toki ne viilot on siinä, niin ei sen pitäisi lähteä, mutta ei tasata, että se alkaa paistumaan koko komeudeltaan. Sitten vaan annetaan olla se siinä rauhassa. Me maustetaan totta kai myös tää päällisosa. Saapua suoraa siihen ja ihan pikkasen tuota sitruunapippuria. Sen kanssa aika varovasti. Noimista. Ja kalahan on sinällään todella helppo. Sä näet tätä sivuista, kun se kala paistuu, niin sitten tiedät, milloin se on valmista, kun se on noussut. Mutta nyt pidetään ihan rauhassa kalaa tässä nahkapuolella. Se nahka saa tulla sopivan rapeeksi, se suojaa tota lihaa, se ei kärähä. Laitetaan olla siinä semmonen 3 minuuttia, riippuen toki teidän kalan paksuudesta. Niin, eiköhän me olla valmiita kääntämään sitä, tuo nahka näyttää tuolla ainakin aika rappeelta. Kyllä se on. Tällä puolella en sitä kauhean kauan pitäisi. Sille ehkä minuutin verran. Se loppukypsyminen tapahtuu sitten vielä tuossa nahkapuolella, että
pidetään huolta, että se tulee kumminkin mehukas eikä kuiva. Ja mitä me tehdään tässä vaiheessa itse asiassa on ravintolan puolella, miten saa vähän makuja lisää, niin vähän voita siihen mukaan. Saa makuja ja siihen vähän levitellään näin, niin pysyy se nahkakin rapeempana. Käännetään, niin tulee kaunis väri sillä lohen toisella puolella. Ja laitetaan katsoa, että joskus alkaisi olla kypsää kohta. Vielä vähän, vielä vähän. Ihania rasvoja siihen päälle. Lohi ihan rasvainen kala, mutta rasvahat tuo vaan makua. Eli mistä tietää, että lohi on kypsää? Toki sä voit katsoa tätä sivusta. Se näyttää, että se ei ole enää punainen miltään puolilta. Voit koittaa sormella. Se on vielä vähän antaa periksi. Niin ei ainakaan täyskypsää, mutta sitten on toki lämpömittarit. Täyskypsyys on siinä 70 asteessa pyöreästi. Sanoit, jos tää on 65 paremmalla puolella, niin se on jo aika hyvä. Laittaa tommoseen paksuun kohtaan. Just tässä vähän aikaa sitten luin jossakin lehdestä, että kohta voi syödä jo 50 asteessa. Tän sisälämpötila on 47 ja nousee, joten annetaan vielä olla hetken aikaa. Tosiaan, jos ei tämmöistä lämpömittaria on, niin Klaas Uuslunilta osti omaa, niin hinta oli muistaakseni 13-14 €. On maksanut kyllä itsensä takaisin. Sitten tosiaan se sormimetodi, että kun se alkaa tuntua kiinteältä, niin se on valmista. Me nyt tieteen ja taiteen nimissä, niin oota, että se nousee sinne 60. Ja tasalla 55 ja 60 välillä, niin sitten me otan sen poikkeen. Sehän on siinä. Ei tosiaan tarvinnut kauan miettiä. Tuo pois päältä ja jätetään se siihen leppäämään, niin mä alan kokoamaan lautasta. Siinä vähän tettekosia pottuja. Siihen kalaa päälle. Ja jääkaapissa minulla on täällä kermaviilikastike tehty aikaisemmin tänään. Se levitetään siihen päälle vielä. Yksi mitä teen, koska annokset ovat hieno, mulla on vielä panna tässä suhteet lämpimänä, niin mulla on täällä paprikaa, mitä on käyttänyt uunissa. Sen jälkeen kuorinut. Eli paahtanut ensin ja kuorinut mä tässä samassa kalan rasvassa nopeasti pyöräytä ja lämmitän nää näin. Saadaan siihen pien lämmin kasvislisäkikki. On tuon, että ei ehtisi jäähtyä tuo kala, nyt tein kyllä asiat sinällä vähän väärä, mutta koska ei ole yksi pannu, niin minkäs tälle voi. No niin. Se ei tarvii sen kummosempia. Näin, niin sitä ja koska ollaan kokkialalla, sijoitan pahan näköiset skraadut tästä ja siinä meillä on. Osaisinko mä tätä käyttää sille, että se näkystelee nätiin miten. Semmonen yksinkertainen kala-annos. Sillä tavalla valmistetaan lohtapannulla. Suosittelen kaikille. Ei ole niin vaikeeta, miltä näyttää tai tuntuu.
tosi helppoa. Nähdään huomenna seuraavassa videossa. Se on moro.